Tämä peli näyttää täällä takakansissa aika huikealta peliltä. Vakuuttaa. Kannet vakuuttaa, että on huikea peli. Mut sitten kun sä lähdet pelaamaan, niin grafiikat on kuin PS2:sta. Paranneltu PS2:n grafiikalla PS2:n grafiikka on paranneltu PS4:lle. Ei oo PS4-tasoa tämä peli. Ei oo PS4-tasoa. Eikä ollut semmonen ninja-peli, mitä mä odotin ninja-peliltä. Ja pystyt pistämään ninja-tyyliin porukalle. Vähän näyttää sille ninja-tyyliin, vähän näyttää sille porukoille, että näin pistetään ninja-tyyliin. Ei, kun semmonen vihainen jannu vaan pistää jollain joku toi niinku tämmönen huumorihattu päässä painottaa menemään. Se ei edes näytä ninjalta. Se vetää semmosen, siitä tulee heti mieleen tätä, että semmoinen huumorihattu päässä vähän semmoinen niin samanlainen kuin mikä on sillä Guns N' Rosesin kitaristillakin Flash. Vähän semmoinen Flashin hattu päässä, se painottaa menemään ja on vaan vihasen näköinen semmoinen joku vaaleapartainen jakaleissa, niin painottaa menemään siellä ja se ei edes näytä niin ninjalta. Oi. Se on lukossa. Se on lukossa, tiedetään, että se on lukossa. Ui. No voi jumakauta, menekö siitä? Se tuli miakala, kun mä ees saanut sitä potkittua nyt. Ei se mitään, vaikka mä eka kerran lähdenkin kylmäksi niinku. Mä vaan haiskelin sitä, että mistä tää tosta potkii tolla jees. No, sehän on niin, 2 kertaa se veti miekällä päälle. Mä en saanut potkittua, mä ajattelin, että mä potkin sen kunnolla sen tyypin, niin ei sitä potkita sitä tyyppiä. No, ei tää nyt voi potkia ja ois ne tehnyt sille jotain, niin ei. Ei tehnyt mitään. No ei tehdä sitten mitään sille tyypille. Mä juoksen täältä sitten. No. Noi. Mistä se ei ottaa miakane sille? Mistä sä ei ottais miakane sille? Mitä ei ota miakkaa mistään esille? Ei oo miakkaa käytössä. No siinä on miakkoja, mutta kun hän ei ota sitä siitä.
ei tää grafiikka nyt niin mun mielestä niin kuin semmoinen K18 grafiikka ollut. Mä luulin, että olisi grafiikka olisi ollut paljon parempi, niin tää grafiikka on vähän semmoinen kiis. Ei oo semmonen ihan meikäläisen niin kuin makuun. Vielä vakuuttanut meikäläisen tää peli. Aika tää alku tässä, että se vakuuttaisi meikäläistä, vaikka K18 onkin. Ainakin kansi oli vähän semmonen vakuuttava, että kansi voi vähän vakuuttaa. Kansi niin kuin näyttäisi, että se vakuuttaa, mutta sitten peli voi sitten olla semmonen, että se... Että peli voi olla sitten semmonen... Että peli niin kuin voi itsessään olla sitten vähän niin kuin semmonen, että se niin kuin... Ei niin kuin vakuuta pelaajaa sitten. Niin kuin ei saa ainakaan meikäläistä heti niin kuin säväyttänyt, niin kuin se edellinen peli, mitä mä oon pelannut jo kolmen pelikerran verran, niin se vaikutti jo meikäläiseen. Mä käyn heti, että se on se niin kuin kiinnostus iski. Tässä vähän tuntuu, että onpahan peli, mutta ei oikein säväytä sellainen se peli sillä, että se olisi niin kuin... No. Mitä se tarkoitti? Ylös ja... Just, onpahan paiskattu pelillä, mutta... Vaikka on K18, niin ei tää silti niinku... Tää grafiikka ei niinku... grafiikka ei säväytä, se ei oo niin semmonen... Täytyy mennä takaisin tonne alas, kun... Voi tulla pataa, jos mä menen tonne riehumaan näin... puolipukeissa, kun ei oo miakkaa eikä mitään, millä mä voisin pistää menemään, niin... Ei tää oikein nyt nyrkeillä tommosia miakkaukkoja vastaan oo hyvä taistella, kun melkein tuntuu, että piarustakin jo lähtee. Tai tuntuu, että lähtee aika muutamasta iskustakin jo... On jo... Henki pois! Kaikki napit on käyty läpi, eikä... Ei täällä on mit... Ei mulla on mitään. On vielä mitään aseita. Nyrkillä mennään vain. Miakkoja vastaan. Nyrkit vastaan miakat ja... Se ei oikein niinku... tunnu voittavan. Tää grafiikka jostain syystä ei oo semmonen niin helmi kuin mä ootin. Tää on 3/5 grafiikoilla. Grafiikatkin olisi saanut olla vaikka 5/5, mutta ei oikein PS4-versiosta saatu irti tehoja tähän peliin. Olisi tehnyt edes teho, niin kuin grafiikoiltaan paljon parempi tästäkin pelistä, semmonen säväyttävämpi grafiikka. Kannet kyllä voidaan tehdä miten huikeeksi, mutta sitten peli taas saattaa olla, kun pelin grafiikka saattaa olla ihan perunaa sitten. No hoi, sieltä vedettiin jouskarilla selkään, että lähtee. Noin siinä kävi, että toinen veti miakalla ja toinen ampuu jouskalla selkään, että mennyt sitten piakseen sitten. Ei se potki sitä, kun se ottaa. Ei. Ei mitään jakoa tolle, kun se muutaman kerran iskee ja tää on niinku... Ottaa lukunsa ja sitten taas ihmetellä, että miten tässä näin kävikään, Noin siinä kävi, että pätkähti, kun... Ei voi selkään päästä tekemään sillä, että mä vaikka ottaisin niskaotteen ja pistäisin heti maihin, niin ei tee niin.
No ui ui, kun se nyt pystyy pistää miakala niin, että lähtee. Mä pääsin mättää sitä nyrkillä, mutta kun se nyrkin teho on niin, se on sellainen kutittelunyrkki, että se ei voi nyrkillä tempasta niin, että ken kunnolla porkoonit sois, kun se tempasis nyrkillä sitä. Tempase sitä taju kankaalle. Ei, kun sä jäät siihen seisoskeleen ja sä et pysty liikkumaan, kun sä kerran tempaseen, niin sä oot niinku... Vähän niinku tikku olisi jossakin. Vähän kuin tikku jossain ja sä et voi tehdä yhtään mitään. Tules nyt sieltä, niin mä pistän sua miakalla. Ei, kun se tempasee mua miakalla heti. Nohoi! Pitäisikö pistää se edellinen peli päälle? Se oli paljon mukavampi pelata, kun räiskintää ja kauheita sotimista ja mennään eteenpäin. Ja hyvät grafiikat ja kaikki oli kohdalla. Kaikki oli 5/5, mutta tää on vähän tämmönen... Ei kusaita. No just. Sä oot ottanut tuolta jo, mitä täällä sitten? No pistetään tuolit hajalle sitten, mä lyön tuoleja rikki täällä sitten. Noin, lyödään tuolit rikki vaan. Takasin vaan, en mä mene taisteleen sinne, kun se ampuu selkään nuolilla ja toinen hakkaa miakala, niin ei sit tuu. Siitä ei tuu yhtään mitään. Miten mä tänkin nyt piäksen, kun yksi painottaa jouskarilla ja toisella miakka, niin ei tän voimat riitä noita taisteleen vastaan. Noin, se oli henki pois, näin se vaan menee. Kyllä mä sanon, 1/5. Ihan, sanonko mistä? Ei ole meikana. Mä odotin tästä pelistä enemmän grafiikoilta. Mä ajattelin, että se on kunnon ninjapeli, että on ninjapuku ja on miekat ja kaikki. Ja painetaan menemään kuin ninja, mutta ei kun tää joku saakutin... Joku tämmönen japani, japski, joku ukkeli vaan jossakin vankilassa pyörii, puolipukeissaan pyörii ilman mitään aseita ja ilman mitään täällä ja yrittää selvitä täältä, niin ei tästä tuu yhtään mitään. Mä en tiedä missä vaiheessa saa sitten miekat ja puvut ja kaikkia. Ai ai kun se otti pataan, se jäi siihen, 2 iskua se oli siinä. Ei tässä pelistriimissäkään. Älä jää siihen makaamaan! Oi jättä, kun se jää siihen... No älä jää siihen maahan makaamaan, kun sä oot niin... Miksi se jäätyy lyönnistä, se jäätyy siihen, kun kerran tulee isku, niin se jäätyy kuin tikku paskaan, niin sanottuna. Se on kuin tikku paskassa olis, jäätyy sillä se on suola... Se on kuin suolapatsas, kun se jäätyy niin, että se ei pysty tekemään mitään. Älä jää siihen jäätymään nytte, tollain noin se jäätyy. Mä en voi tehdä mitään tossa, kun se saa iskun, niin se on kuin suola patsas sitten. Mitään ei pysty tekemään. Tää on kyllä niinku häpeäpilkkupelejä. Tää on niinku häpeäpilkkupeleille. Ei tällaisia pelejä pitäisi tehdä. Tämmösiä häpeä. Kattokaa nyt. Ei tällaista peliä pitäisi tehdä, mikä on näin susi. Grafiikakki on ihan
melkein kuin PS1:llä pelaisi. Ei vaikuta, ei, grafiikat ei vaikuta PS4-tasoa. Tästä on hiottu melkein kuin PS2:llä pelaisi. Tää on kuin PS2:n grafiikoilta on. Ukko jäätyy siihen, että ei mitään voi tehdä. Sitten toi hakkaamistyylikin muuttuu, kun se hakkaa, niin se kuvakulmakin vaihtuu välillä, että sä hakkaat ja sit se onkin tuo sun selän takana se tyyppi. Ja sä et pysty piakseen, etkä tekee mitään. On tää kyllä... Ei tällaisia pitäis tehdä. Sanon mun sanoneeni. Mutta... Koitetaan nyt katsella sitten, mikä tän pelin tarkoitus on. Kelle ryhmille tää peli on niinku tarkoitettu? Kuka peliryhmä tätä pelaajille ja tällaista? No niin, nyt meni vähän paremmin. Nyt meni vähän paremmin, mä pääsin iskeen kunnolla. Ja miksei mä pysty seivaan mihinkään? Aina mä joudun tästä alusta menemään, kun mä... Henki lähtee, ei olisi voinut seivata sillä, että mun tietysti tota... Jannua jatkuvasti piakseen, koko ajan sitä Jannua vastaan. Niin vois vähän olla... Mä oon pettynyt tähän peliin. Mä oon niin pettynyt tähän peliin pitkästä aikaa. Mä en oo näin pettynytkään. Mulla on yleensä pelit, mitä mä oon pelannut, on ollut hyviä. Mut tää ei vakuuta meikäläistä. Ei vakuuta millään. Tää peli ei saa meikäläisen niinku sitä vaku... Et se meikäläisen vakuuttais tää peli. Et se niinku jotenkin vakuuttais tää peli meikäläisen. Niin. Ei vakuuta tämä peli meikäläistä oikein. Älä jää siihen makailemaan, noin. Sieltä tuli pataa, kun se jäi makaileen tonne ja siellä se sitten on siellä ja... Oi morjens, mä vaihdan ihan varmasti peliä kohta. Ja sitten se on se tietty peli, mitä mä jo kolmen pelikerran pelannut jo, niin sitä sitten mä jauhan aika saatanasti sitten. Kun tästä pelistä ei tuu yhtään mitään. Sinne se vaan jäi makailemaan ja toinen vetelee miekalla niin, että lähtee. Että semmosta. Ei tästä sitten tullutkaan niin, että mä olisin pelannut tätä. Innolla olisin... Ylös nytte. No mitä sä jäät siihen makaamaan? Sä olit kun suola patsas, kun mä yritin liikkua, niin se ei voi liikkua. Voi mikä häpäisy. Kyllä peli on niinku semmonen, että... No mitä... Kyllä lähtee niin tää vaihtoon tää peli. Tällä voi heittää vesilintua vain tällä pelillä. Ei tässä. Voin sanoa, että... Miksi PS4:lle tehdään PS2:n tasoinen peli? Grafiikat on PS2-tasoa. Kun tästäkin olisi saatu kunnon ninjapeli aikaiseksi, mutta kun grafiikat ei muka... Ei osata tehdä grafiikoita. Miksi se niinku hakkaa muualle, kun jos vastustaja on muualla, niin se mättää toiseen puolelle. Vastustaja vasemmalla puolella ja ukko hakkaa oikealle. Joo. Mä kyllä heitän tällä vesilintua ihan varmasti. Ei tässä tuu mitään. Mistä mä sitten saa voimaa? No en mistään. Ei mun tarkoitus tätä edes läpi pelatakaan, vaan testata tätä peliä, että oliko tästä mihinkään. Ja ensimmäinen pelitest, niinku tuntumani, ei vaikuta meikäläistä. Nohoi! Kaksi iskua ja se on good night ja goodbye. Kaksi iskua ja se on good night ja goodbye sitten.
Näin se vaan menee. No tule Juntti sinä sieltä. Sen... No! No just! No just. Ei tosta. Ei tuu mitään. Mä oon kohta aika lailla pelannut tästä ja mitään ei oo tapahtunut pelissä. Ei mitään. Noni. Nohoi. Suojaus petti ja se pääsi iskee. Ei vaikuta K18 pelitä, vaikka tää on saanut sen leiman, niin ei vaikuta siltä. Tää on K16 ja lasten peli. Ei voi muuta sanoa, että huhhuh ja vielä käydä huhhuh. No juuste mun suojaus petti. Mulla oli suojaus kyllä päällä ja se petti se suojaus muka. Mulla oli suojaus, mut se veti vartaloon, iski vartaloon tolla miakalla ja se oli siinä, se petti suojaus. No just. No just. Tuletko sinä sieltä, niin mä saan sut piestä. Mun oli niin intoa jotain hyvää peliä pelata, mutta kun nyt meni niin pelitunnelmat, meni kyllä vähäksi aikaa. Tän ainakin tän pelin takia. Tätä mä en edes piereskele tän suuntaan. No nyt on ainakin jokunlainen miakkaku. Kiitos nyt vinki. Kiitos vaan vinkistä, että miakan saa jostain viton valikosta. Mulla ei ollut mitään hajua, että miakan saa jostain jostakin hiton valikosta. Pitää mennä ainakin valikkoon. Mä en oo kattonut mitään tutoriaalia, eikä tässä alussakaan ollut mitään kerrottu, että mene valikkoon ja ota ase sieltä. Kiitos vaan vinkistä siitä, mutta mulla ei ollut mitään hajua, että miksei miakkaa saa suoraan otettua sitten käyttöön. Että miakka on jossain hiton valikossa. Se pitäisi olla niin heti saatavilla ne kaikki asiat. En mä tiennyt mitään valikosta mitään, että sieltä pitää kaikki laittaa. Ei mulla ollut hajuakaan. Kiitos vaan vinkistä siitä. Että mun pitää mennä valikkoon ottaa ne aseet sieltä. No justiinsa se jäi siihen sitten. Siihen sitten jäätiin. No just! Kaksi iskua ja tää on henki. Joo, sanotaan, että hei, bye bye. Kaksi iskua ja tää on jo mennyt. Mä iskin 3 vai 4 kertaa tohon tyyppiin, eikä... Ei tää nyt ihan vakuuta meikäläistä, mutta ei sille voi mitään. Peli on mikä on ja mennään nyt eteenpäin. Heitän tommosen hatun vaikka päähän sitten.
Heitetään tonne hikinen hattu päähän sitten. No justiin, kaksi tyyppiä yhtä vastaan. Niin. Just. Tää ei näytä ees mitään ninjalta. Kun on ninjapuku pitäis olla. Tää ei vaikuta ninjalta, kun tää vaikuttaa joltakin ihan... Joltakin vaan vihaselta. Vihainen ukkeli tää. Joku vihainen... Vihainen ukko tämä on vain, joka on vihainen näin. Tää ei ees näytä ninjalta. Tää pitäis olla kunnon ninjapuku. Ja mennä kuin ninja, mutta ei tää ku joku vihainen tyyppi. Ai, pisti kerran, niin se oli siinä. Ukko näyttää niin vihaselta vaan, mutta se ei ole semmonen ninja, tai ei ole edes ninjaa nähnykään tämä tyyppi. Puuttuu ninja puku, puuttuu ninjan olemukset, heittotähdet, kaikki ninjataidot puuttuu. Kaikki puuttuu tältä. Tää on vaan semmonen joku vihainen ukko, jolla on joku semmonen naurettava pellehattu päässä. Ja tommoset shortsit ja... Tämmöset kengät vaan. Pitäis vetää ninjan elekein mennä tässä. No ei, pistinmies tuli ja näytti, että kuka on vähän parempi taistelija, toi pistinmies tuli ja näytti. Näytti sitten, että näin se vaan menee. Pistinmies tuli ja näytti, että näin sitä pistetään ja tullaan, älä tuu tänne meikäläiselle. Mä odotin tästä paljon enemmän grafikointakin. Okei, semmoista ninjamaista peliä. Mutta en sitten odottanut ninjamaista peliä, vaan tämmösen vihaisen vaan, jonkun vihaisen ukkelin taistelun täällä. Oi, kun sä nyt osut. Olen niin vihainen sinulle. Ei pisti, mä haluun... Eiks mä saa nyt pistintä pois? Miksi mä saa pistintä pois? Miksi mä saa tätä... Mä haluun tän pistimen nyt hemmettiin. Noin. Voi että! Mä haluun ton miakan, mutta haluun ton hiton... Ei, juman kautta. Millä mä ton pistimen nyt otan pois käytöstä? Mä haluun ton pistimen nyt helkattiin. Mä en haluu mitään pistintä. Mä haluun sen pistimen nyt pois käytöstä. Mitkä aseet mulla nyt on käytössä? Ei, tommonen pistimet nyt pois. Taas tää alkaa mulle tätä tekee niinku edellinenkin peli teki tätä, että mä voin asetta vaihtaa. Älä nyt ala mulle taas peli. Oi, se oli pahempi. No mistä nyt toi nyt tuli sieltä? Oi, kaksi ukkoa. Nyt on paha. Nonni.
Oh-oh, nyt oli paha, nyt oli paha. Ei olisi pitänyt tonne mennä katteleen noita ollenkaan. Niillä on tämmöset hardiskat päällä, niin ne on pahempia. Joo. Tällainen peli tällä kertaa oli testissä nytten, mutta vakuuttiko tää teitä? Meikäläistä tää ei vakuuttanut. Tom Lantin pelikin oli paljon parempi. No justii! Ensimmäinen vastustaja. Kattokaa nyt, se on vihanen, se on vihanen vaan. No justiisa! Ekasta iskusta meikänen lähti. Ekasta iskusta. No voi juman kautta se mut laitto saman tien nukkutukseen. Se. Hitto, se oli voimakas ja hyvä. Mä yritin lyödä sitä, niin ei kun se tempas mut jo heti. Kanveesiin, kanveesiin. Kyllä tätä, ei tästä tullu mun mielestä. Oli tää peli vähän semmonen synkkä, että en tiedä tuleeko toista pelikertaa, mutta en usko, että tulisi toista pelikertaa varmaan tästä pelistä, kun mä pelaan vaan nyt hetken tätä vielä, että päästään siis johonkin tässä pelissä ja se peli on, tää peli on sitten siinä. Tai joku vihanen ukkeli vaan. Hattupäinen vihanen kaveri. Ai ai, kaksi kertaa se pääsi tempaseen ja se oli henki pois. Kaksi kertaa se pääsi tempaseen, henki pois, hitto. Oi oi! Toi on paha, toi on paha. Kaksi kertaa se iskee. Hän iskee kaksi kertaa ja henki on jo lähtenyt. No voi että se pääsi lyömään. Että. Ui ui, kun se nyt pääsi iskeen. Ai että se pääsi iskeen! Voi että se pääsi iskeen! Joo. Se on sitten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oli pahan peli.